Sitten on vielä tämmönen kuvausosasto. Tää varaakku on niinku tavallaan turha. Tavallaan ei. Siis tavallaan siinä mielessä, että eihän sitä nyt tarvii, jos ei siellä aio mitään semmoista harrastaa. Tää nimittäin painaa, niin kun se on 460 grammaa. Se on melkein puoli kiloa. Mutta sillä pystyy lataan ehkä 6 kertaa jonkun asian, kun se on 16 000 milliampeerituntia johto. Sitten tää ykköskamera, tällä hoidetaan sitten tää pääasiallinen kuvaaminen. Ja sitten tuli ostettua tämmönen halpa Action kamera Denveri 40, tää on 42 €. Tämähän ei paljon mitään paina. Se kestää vettä ja sen sellaista. Et sen puoleen mukavampi, huolettomampi. Siinä on sitten ton Lumixin vara. Tavallaan mä en tiedä edes riittääkö tää akku, mutta kyllä mä nyt on tän ajatellut ottaa. Sitten tää nyt luultavasti kans. Tää nyt oli semmonen innovaatio. Tämähän on siis kävelysauva, ihan normaali, mutta sitten tähän saa kameran, kun se vain sen siihen tarkentaisi. Ja sitten tässä on sen kaveri, ihan tavallinen kävelysauva, tämmönen jatkettava. Kyllä mä nää nyt sitten otan, vaikka en ole mikään kävelysauvojen ehdoton fani. Ruuat on sitten vaimolla. Niitä ei tässä oo. Ehkä tästä jotain pientä vielä puuttuu muutenkin.